Markus on lähdössä Nykiin pelaa. Oikein jenkkilä. Totta vitussa. Pärjäät sä oikeesti niille siellä? Tiukkaa treeniä vaan. Mitä sä oikein häärät? Kato ittees. Hei, pysy eros mun siskosta. Oh. Nyt pelottaa. Kato murikka. On sulla pokka? Oletteko te nyt ihan varmoja, että haluatte olla mukana? White boy! Osaat sä mitä? Kato mä takaan, jos me saadaan kyyti, niin tänään on jotain muutakin märkää kuin tää meitsi tukku. Sitten kun mä pääsen sinne Nykiin, niin mä hommaan sieltä sellaisen kämpää, että sängystä näkyy pilvenpiirteet tässä taivas. Pidätkö mua ihan tyhmänä, mitä?